Joulutorttis Next Level. Valitettavasti myös vähän terveellinen. Helppo tehdä. Chian siemeniä, valitsemasi marjat, valitsemasi marmelaadi, voi tai lehtitaikinaa. Ja sitten vaan tekemään sulata marjat kattilassa, jäähdytä seos ja sekaan turpoamaan chian siemeniä. Levitä marmelaadi taikinalevyjen päälle ja chian siemen vanukasta. Uunita ja päälle tietenkin tomusokeria ja paljon. Mä käytin tässä Dronningholmin tähtitorttu omenakaneli marmelaadia ja äidin keräämiä mökiltämme mustikoita. Tästä tuli aivan taivaallinen ja tosi ruokaisa. Mä tykkäsin, kun tää ei ollut liian makea. Tosta voisi jättää ton tomusokerinkin pois, mutta en mä vaan pystynyt. Tästä tulee kyllä meidän tämän talven kestohitti. Aiot sä kokeilla kanssa?